Terpuliin, se on Joonas Nuloks täällä taas ja tervetuloa uudemmiten pariin. Ja hyvää elokuun ensimmäinen päivä kaikille. Tästä niin elokuun ensimmäinen päivä on vlogi. Ja niin, tälle videolle ei oo nimeä vielä. Tuskin annan. Että joo. Mä olin nyt kävelyllä. Sen jälkeen suikku. Sen jälkeen no, sanoin nyt. Siimoamaan ja aion pelata pleikkarilla Wolfensteinin lisäosa eteenpäin. Ja sit lopetan syömään ja sit pakkaamaan ja soitan taksi. Siinä se sit on ne suunnitelma. Ensiksi suikkuu, sit siimoo. Ei ku, nehän sen toisinpäin, koska siimoseksen voi tulla hiki. Niin. Eli ensin siimous ja sit suikkuu ja sit vasta syömään. Pelata vähän aikaa. Wolfensteinin lisäosaa tarinaa eteenpäin. Että joo. Sitten kun mä olen tarpeeksi pelannut, niin sitten vasta meikäläinen makkaa ja lähtee. Menee. Että joo. Tässä kävellään sinne himaan, tai niin himaan. Siivotaan huone ja sitten suikkuun. Ja sit syö. Ja pelaamaan ja sit pakotaan rauhassa. Ja sitten soittaa taksi. Tännönen on siis suunnitelma. Että joo. En mä siir niinku suikkoi kannata ensiksi mennä. Pääse kotti. Koska siivouksessa voi tulla hiki. Koska se on kova puuha. Joo. Jep. Kävellään reippaasti kotipäin. Nää oli vähän niinku aamulenkki. Nehän vielä iltalenkki on. Näin niillä. Niin. Siitä ehkä myös. Tai nehän niitä ei oo samalla. Voi olla, että kännykällä nehän video. Että joo.
Juu. Miltä muuten tuntuu palata vielä koulun penkeen? No, kesäloma pian loppuu. Joo. Et näin. Joo. Äkkiä kotiin, koska kiire siivoamaan huonettani. Et näin. Sitten suihkuja sitten. Niin. Joo. Ai äkkiä tää kesällä on mennyt. Mullakin. Ajatelkaa. Kohta töihin ja ne menette kohta kouluun. Eiköhän nää videoidu tässä, se on moi.